Moi kaikki. Täällä on LPS Minttu. Ja siis nyt mä näytän mitä mä sain tänään joulukalenterista. Mä avasin sen tossa ihan äsken. Ja mä en nyt ehtinyt tekemään videoa, koska tai silleen kun mä avaan sen, mun piti avata se jo vähän aikaisemmin, koska mä lähden vähän ajan päästä kouluun. Ja menen hakemaan LPS Rasa TVtä. LPS Kihu TVtä. Joo, mä en oikeesti muista. Ennen se oli LPS Kihu TVtä menen hakemaan. Ja siis, mut joo, nyt mä kuitenkin näytän mitä mä sain kalenterista, koska teitä varmaan kiinnostaa. Ja se oli se eilinen video, koska mä en muistanut tehdä ja sit mä en nyt muistanut hirveän hyvin, että mitä mä sain, joten sit mä yritin muistella siinä. Niin sit mä muistin, kun mä tein kaikki alusta, niin joo, eli siksi. Mut joo, mä nyt näytän teille mitä mä sain kalenterista tänään. Eli tämmöset, tää ei oo oikeastaan veitsi, koska tossa on tommonen terävä pää, mutta tässä on veitsi, eli tätä voi käyttää ihan veitsenä, mutta sitten tossa on tommonen, kun tossa on toi pää, toi meinaa. Eli siis sori mä teen tää korvaalla, mutta ei jaksa tehdä muuallakaan. Niin tossa on toi pää, niin sillä voi jotain tarkasti suunnitella, jotain muotoa silleen. Ja tässä on tämmönen pyöreä pää, jolla voi varmaan painaa jotain pyörylöitä. Mutta mä olettaisin, että se ei kuulu tähän, eli tää on se varsinainen pää, eli tälläkin voi muotoilla, mutta ei ihan niin tarkasti kuin tällä päällä. Okei, eli kiitos kun katsoitte videon. Toivottavasti tykkäsitte. Me nähdään ensi videossa. Ja mä en tiedä mitä mulla tulee näistä videoista niin pitkiä, vaikka musta tuntuu, että mä tein niistä niin lyhyitä. Mutta ehkä hyvä näistä tuleekin niin pitkiä. Mun kello on jotenkin edellä, tai siis ei sekunnit mene noin nopeasti. Nyt. Meneekö sekunnit tolleen? Menee kai. Joo, ihan sama, mutta me nähdään ensi videossa, jos moi moi!